Keith hänen pakkiparinaan. Getzlaf hienosti maali edustalle ja upeasti. Jamie Benn vielä hassuttaa siitä Peter Hammerlickin ajassa. 14.20 syntyy tämän ottelun avausmaali ja sen viimeistelee Kanadan Jamie Benn. Mutta hieno oli myöskin tarjoilu. Näin. Getzlaf suojaa loistavasti ja mielettömän upea rystylätty sinne. Nikos tuo kiekko kulmaukseen. Pyörähtää siinä Murray edessä, pystyy pelaamaan tekopaikka ja sieltä tulee myöskin tasoitusmaali. Ja se on juuri tämä mainostettu nuorukainen Grand Rapids Griffinsin laituri, sentteri Tomas Tatar, joka kiskaisee yläpeltiin ja näin Slovakia tulee toisen erän alkaisiksi tasoihin. 1.58 on pelattu ottelun toista erää. Ja nythän tästä varsinainen thrilleri kehkeytyy Kanadan paidoin. Vaikeuksia hyökkäyksen lähdössä. Sieltä tuli painava pommi joka tapauksessa Christian Kudrocilta. Ja Kanada survoo kiekon väkisin maaliin ajassa 12.30. Ja siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Vähän kuin tyhjästä John Tavares tämän maalipaikan saa ja käyttää sen viimein hyväkseen. Taisi olla kolmas todellinen tekopaikka tänään. Tavaresilla Evander Kane, Jordan Eberle ja hyvin tyypillinen kanadalaismaali. Hetkellä lavassa Persson, mikä maali Andrew Ladd! Ryan O'Reilly tarjoulusta 3-1. 15.21 on pelattu ja tuo Christian Kudrocin oman alueen kiekon menetys kostautuu. Näissä Kanada on kyllä äärimmäisen vaarallinen ja myöskin tehoja löytyy. Tällä kaudella 28 maalia NHL:ssä viimeistellyt Andrew Ladd nappaa siinä ensin. Baumeister katkaisee syötön, Bliznak saa kiekon siihen taiptu keskelle ja siitä tulee maali. Siitä tulee se kaivattu Slovakian kavennusmaali Milan Bartovicin viimeistelemänä. 2.59 pelattu ottelun kolmatta erää ja meni ehkä vähän helposti Cam Wardille. Saattoi kyllä olla niinkin, että maski oli niin paha, ettei Ward kiekkoa nähnyt, mutta Milan Bartovic tuo Slovakian maalin päähän ja se tarkoittaa sitä, että jäljellä olevasta 17 peliminuutista on luvassa